Tervetuloa sykehaasteeseen. Säännöt on hyvin simppelit. Kilpailija valitsee itselleen lähtösykkeen, jonka jälkeen kilpailijan tulee tuplata syke, jonka jälkeen hän laskee sen takaisin alkuperäisen sykkeeseen. Ajanotto lopetetaan, kun kilpailija on onnistuneesti laskenut sykkeen takaisin lähtösykkeeseen. Terve kaikki, mä oon Akseli Ruohola ja tässä tänään, tässä haasteessa, mun syke on 65. Morjesta kaikille, mä oon suosimaailman isoimpia meemejä, Mäkisen Tuukka, ja tämän päivän haasteessa mun syke on 70 tasan. 3, 2, 1, saa suorittaa. Ai. Tuk, mitä syke? Syke. 77. Aksosyke. Tuukka syke. Onko sä todellakaan tullut voittaa tää? Aksosyke. Ei! Yhdessä kisassa hävinnyt Akselille näin vähän. Se on just näin hyvin yritit testata, mutta tällä kertaa ei vaan. Siis ihan hyvä kisa on. Sillä on voimaa. Morjesta, se on Uitonen Emil ja nyt näyttää pyörällä, miten tää haaste hoidetaan himaa. Ja mun aloitussyke on 85. Sama. Paikallaan ne valmiit. Ei edes sijuitta! Se on tosi helppo saada pojaa, kun se syke laskee. Vittu, ihan ilmasta! Tuukka syke. Joo, ei uitta, helppo. Ei se mitään, kyllä mä ymmärrän, että on vähän ressaan. Älyttömän hyvä peli. Akso oli silti sua nopeampi. Ei ollut.